tämä yöelämä Unovassa on niin kaunista. Valot tulevat ikkunoista. Valot välkkyvät. Ihmiset ovat kadulla. Voiko olla hienompaa? Aloittaa Pokemon Black Randomizer Combo Lokke viralliseksi läpipelusarjaksi. Tervetuloa Askasakki tänne Pokemon Black Randomizer Combo Lokke haasteen pari. Nimi on Raskapelyksen 7 ja meikäläinen on nyt vapaa. Ylioppilaskirjoitukset ovat minun osaltaan ohitse ja nyt päästään taas normiaikataulujen pariin ja videoiden pariin. Sacred Gold Arslogen päätettyä minä päätin sitten ottaa Blackin ihan vakituiseksi läpipeluksi. Ja tässä on vähän antia, mitä ollaan nyt saavutettu. Viime kerralla en mennyt mihinkään grindaamaan enää. Tältä näyttää otukset. ET, Blast Burn, Crasknot, Nightmare, Follow Me, Yamirot, Headsmash, Rolling Kick, Fake Out, Cut, Humpert, Searing Shot, Hydro Cannon, Drill Back, Zap Cannon, Larvitar, Magnet Bomb, Mega Kick, Frenzy Plant, War Seed, Hannes Riori, Trash, Skull Bash, Astonis, Endure, sitten Pottunenä, Grab Hammer, Hornage, Ice Shard, Feather Dance. Lähdetään salille, kun viime kerralla lupailtiin sitä ja muutenkaan ei ole mitään muuta tekemistä kuin mennä vaan salille. Vesipullo taskuun, toivottavasti on hyvää vettä. Minulla ei nyt juomista mukana, mutta se ei nyt tuskin mitään haittaa. Black on nyt siis virallinen läpipelu ja nyt tämä on seuraava haaste, mikä niinku ottaa mun vakituisen niinku Arslokke läpipelun, kun yleensä on ollut se pitkäaikainen läpipelu, joka on kestänyt sen 50 jaksoa tai jotain pidempään, niin tää ottaa nyt sen paikan, että te tuutte näkemään tätä sarjaa nyt sitten tosi paljon, koska rehellisesti sanottuna White 2 on vain silloin, kun Astaka on paikalla ja Ethereal Gates on vaan tohon demoon asti pelattavissa, demon viimeiseen kohtaan asti pelattavissa, että tuo sähkötyyppi, elikkä tämä on Blast Burn. Etherageitsessä päästään vaan demon loppuun asti, niin sitä ei ole mitään järkeä jatkaa. Tai no se, siis sitä jatketaan kyllä, mutta se sarja pysyy paussilla. Tai ei pysy paussilla nyt, mitä mä nyt sekoitan, niin Etherageitsis jatkuu normaalisti. Mut sit se lähtee pitkälle tauolle niin kauan kuin se peli on tehty 100% valmiiksi. Black jää sit niinku ainoaks Pokemoniks, mitä voidaan niinku tehdä ilman, että sitä estää mikään. Ethereal Gatesia estää se, että demo päättyy. Toi oli muuten Bug-tyyppiä toi. Kulorin muuten sen. Sitten saako tämän meikäläinen tässä yhtään sanotuksi mitään? Saa kyllä. Reversal tulee naamariin ja sattuu tosi vähän. Niin että mikä estää kombolokkea etenemästä ei mikään. White 2 sitä se, että Astaka ei ole aina vapaa, että hänelläkin on kiireet, täytyy ymmärtää miestä. Että juttu on nyt vähän tällainen, että toivottavasti ymmärrätte. Ei se kuole millään. Antti on varmiin, jos oli pursuutti, no ei onneksi ollut. Spämmi reversali, se kuolee muuten sitten tohon. Holy moly. Onneksi ET ei kuollut. ET ei lähde kotiin vielä. 3 hiilausesinettä sai käyttää tässä juoksussa. Täydettiin muuten Hornetakin tossa todista. Sen oppii muutama, mutta mä en vitti opettaa sitä, kun se on niin heikko hyökkäys. Saisko vähän vettä? Annetaan sitä nyt näille kahdelle, kun näillä ei oo mitään. Sä nyt saadaan hiilata enää 2 kertaa molempia. Että se on sääntö. Kombolokessa siis mä oon yhdistänyt Wedlocken ja
Arslaken säännöt teille vaan vielä muistutuksen, nyt kun tästä sarjasta on nyt tullut virallinen läpipeluu, niin kun tämä nyt on ollut 4 ensimmäistä jaksoa tästä sarjasta, tehtiin 2014 ja 4 2015. Nyt tästä tulee nyt sit virallinen läpipeluu, kun tää Sacred-kolli lyötiin nyt loppuun. Ja sit Kombologen loputtua joko häviöön tai voittoon. Ja sitten aloitetaan uutta Pokemonia tekemään sen jälkeen. Blast Burn tehdään, koska kesti Crash-tyypin hyökkäyksen. Se on... Onko se Dragon-tyyppi, jos sitä kestää tulen? Ei. Se oli itse Crash- tai Bug-tyyppiä tai jotain vastaavaa. Se tulee Serperiori. No, meidän on pakko pitää nää ET ja Amirotti tässä, koska mä en saa vaihtaa paria. Paitsi matsin jälkeen. Se on solittua vasta silloin. Fake out. Me käydään mennä kustan muuten tän aloituksen, koska mä rekordasin vaan ton yläruudun tosta. Doom Desire. Okei. Doom Desire sit muuten sattuu. Ellei Hetsmässi nyt osu. Nyt oikeesti, come on. Niin, esimerkiksi sillä on aika huono akkurasy, mutta siis pitää sietää vähän. Doom Desire tuli naamariin, mutta mä olen Steel-tyyppiä, niin mä kestän sen kuin mies. Katsos mitä Scrashnutti tekee. Tehoa normisti, eli sen vois laittaa nyt vähän Blast Burnia, koska se on meidän voimakkaan hyökkäys, meillä on special attackereita, niin vailla mitään muuta hyvää, koska meillä on Follow Me ja Nightmare. Se kestää tuli hyökkäyksiä siis. Asia kunnossa, se on jotain muuta tyypitystä siis. Tuomion halut räjähtivät kasvoilleen ja vievät minulta maagiset 9 HP:tä. Tapetaan Crasknotilla tämä käärmeinen. Ja vaihdetaan paria, koska nämä kaksi ei nyt selkeästi pärjää näitä vastaan. Synkronoise. Follow me. Sen mä en tehdä sillä yhtään mitään. Nightmare voi vielä olla, niin kun, tai sillä käy nyt mitään tee, kun se on tota no niin... On tullut pelletohtoreita, talo täynnä. Ja ilta on muuten, kun minä nyt rekordan, niin nyt on ilta. Laitetaan Haunpert ja Larvitar. Mä en muuten ole nimennyt tota Larvitaria vieläkään. Mun piti nimi tässä joskus. Ja mä kysynkin teiltä nimiehdotuksia, mutta kun te ette kommentteihin ikinä vastaa mitään, niin se onhan turhaa nyt nykyään. Et nykyään kaikki mun pitää tehdä ihan itse, koska te olette epäaktiivisia kommentoimaan katsojakysymykseen, johon ihmiset on yleensä aina antaneet vastauksen, mutta ei enää. Ne ajat on ohi. Nyt täytyy elää tämmöisellä uudella aikakaudella, jossa ketään ei välttistä kiinnosta vastata katsojakysymykseen. Kohta mä otan ne varmaan sitten itse pois, että niitä kysymyksiä ei enää sitä kysyillä. Ennemminkin kysymyksetkin loppuu aikana, että tulen varmaan joskus poistamaankin ne, koska te ette vastaa niihin. Niin yksinkertaista se on. Lisää pellejä. Minulla ei ole kyllä mitään hätää, mutta voisitteko vähän putsailla noita lattioita? Tulee mieleen niin kun laivuillahan aina semmoset matot niin käytävillä, niin tulee mieleen just semmoinen, että just semmoinen matto ja siihen on leikytetty kunajaa. Nyt Larvitar elementissään sähköisenä otuksena pystyy mekajalalla potkaisemaan tuota goottityttöä päin kasvoja keskelle ohtaa, niin se tekee hurrikaanin, mutta me mennään Confusion. Ja lyödämme itseämme tietenkin. Holy shit, sitäkin paljon. Sunstreamilla on myös heikkoutensa. Olispa nyt Frenzyblant, niin nyt pamahtais oikein kovaa. Kiitos, että laitoit muuten ton... Sunnydayn, kun mut lähti Confuse. Icewind.
No mä oon tarpeeksi hidas ja muutenkin, että se tulee sattumaan. Mika ja kikki päähän ja lähteekö ykkösellä? Kyllä lähtee. Eikö kakkosella? Ei se yhdestä kuollu. Mallory. Nyt mun pitää Hannes Riori kärjessä, ei kun Humpertti kärjessä, koska Larvitari otti penalttia. Nyt Larvitari sohjalta. Kerran. Ei kun itse asiassa jokainen pari saa vain 3. Et se toinen saa, molemmilla on 1, mutta sitten sen kolmannen saa joku toinen. Tai sitten se toinen käyttää kaikki 3 hiilausia sinne. Että jokaiselle parille on luovutettu jokaiseen paikkaan 3 hiilausta. Ja se uudistuu aina, kun sä astut uudelle alueelle. Tässä teille vaan päivityksiä näistä säännöistä. Sitten tota hunajan läpi ja mä oon ihan tahmainen. Tahmainen arska vaeltelee täällä salilla joka tänne hunajaa. Mitä te ootte tehnyt? Mitä te ootte ajatellut maalaessanne tätä, että joo, me mennään tonne Super Mario Galaxin hunajagalaksiin ja varastetaan kaikkia hunajat. Ämpäritsiä! Maalataan seinät täyteen hunajaa. Saadaan ötökät tulemaan. Kutsuttakin peikon samalla. Instead you summon a troll. Laitetaan liekehtivä ammus suoraan sen suuhun, niin hammaspekko lähtee kalppimaan. Fire Blast. Ja Burni. Mun tuuria. Nimenomaan. Rilpek. Viimeistely. Ja me ollaan muuten Burnissa se. Unohdin, että en ole Pokemonia nyt vähän aikaa pelailu, niin nyt unohdin, että Burni heikentää fysiikalia. Florentino. Sinulla on Nosepasseli. Laitetaan Hydrokanon. Kun mä en koskaan, ei näitä tyypityksiä tiedä. Se kestää vettä, selvä homma. Lusterpurge, nyt sattuu muuten Juhaa leukaan. Holy shit, mun pitää vaihtaa pois. Älä kuole vielä. Älä kuole, please. Noniin. Hyvin alkaa tää sarja. Poksu kuoli. 10 karkkia hei, laitetaan sitten uudelleen jäsenenä. Humpertti menehty. Ei oo kivaa. Se oli hyvä Pokemon, sillä oli monipuoliset iskut. Se kesti vettä. Onko se drakoni? Onko se ohkarikivi? Se näyttää toteemmilta, mutta se on oikeesti lohikäärmekivi. Mekajalka päähän ja se menehty siihen. Loppuko näin salin muuten hahmot kesken? Tai ei hahmot, kun oottelijat loppu kesken. Mä käyn hakea saman tien uuden jäsenen ja hakataan sitten salinjohtaja. No niin. Palasimme ja meidän on aika nyt haastaa salinjohtaja Burge. Tai mikä hänen ikinä hänen nimensä onkaan, kun tää on randomizeri. Meillä kombolokke. Älä ottele mua vastaan enää. Mä oon kärsinyt ihan tarpeeksi jo yhden kuoleman. Ja siitä salijohtaja. Tosi paljon kiitos avustasi. Minun ötökkäpokemonot ovat niin innoissaan taistella sinua vastaan, että oikein levittivät hunajat ympäri taloa ja minä olen oikein vihainen, mutta mies ei mitään, koska nämä pelethän se siivouksen hoitaa. Mutta mennäänpäs nyt itse asiaan. Hänen nimensä on Clown. Väkivaltiin Gym Leader musiikki lähtee käyntiin ja Gymnast Claw aloittaa solosiksella. Ja pottunnenna pistää rapuvasaralla ja tappaa sen yhdestä. Loistavaa työtä. Gastrodon, jäädä sisään. Gastrodon normaalisti Grass-tyyppiä, kokeillaan sitä hyökkäystä. Dig. Ollaan muuten maatyyppiä. Mitä persettä? Sillä on moodi. Okei, grass ei tehoa siihen, jos tehoa scrap hammer.
Olis pitänyt muuten tehdä Fetter Dance. Akkurasi nousi. Toivottavasti Castorone on physical attackeri. Tiidi nousi. Perkele. Mä hiilaan nyt, koska se todennäköisesti tekee digin seuraavaksi. Näin pottuneena käyttää yhden kolmesta hiilausesineestään, mikä sallitaan. Ja atakki laskee, nyt se on hyvä asia. Kaikki muut sen statsit nousee, mutta atakki laskee, se on tosi hyvä asia. Special attack nousi ja akkurasi laski. No niin, loistavaa. High charge. Se hiiloo. Onko se dragon tyypin etana? Maailmankirjat sekoa, jos se on. Ei ole dragon tyyppiä. Jäätä se kestää. Se on varmaan bug tyyppiä olen. Vellen saata erehtyä. Joo, bug-tyyppi, on pakko olla, koska se kestää grässiä ja vesi ja jää oli siihen normaali superia, että se ei ole dragon-tyyppiä. Millä sulilla meinaat vetää kiveä heiluta silleen? Ne on nyt sulkia, okei. Okay. Atakis laskee, okei. Okay. Moodi nousee, okei. Okay. Hyvä, nyt tää Grabhammer osuu varmasti. Frenzy Plant. Oh shit. Oh shit tosiaan. Tää on pelottavaa. Tähän sattuu olemaan sitten niin kertaista superia maahyökkäykset, että... Paska. Sen tämä saa mukiloida tänne otuksen rauhassa. Pysätakki laskee, defenssilla nousi. Eiku. Mikä nousi? En tiedä, ensimmäinen statsi yleensä nousee ja sit vasta sen jälkeen. Nyt toivotaan, että Dig ei tapa yhdestä ja me lyödään trashi Confuse läpi. Ei toi tee meihin mitään. Se oli siinä se maanvoiva. Mä en saa vaihtaa pari, mun on pakko jäädä sisään. Zigzagoon on viimeinen Pokemon. Housun mustuttaja, herranjumala, nyt karkuun kaikki lapset! Laittakaa ne läppärit kiinni. Tää on nyt erittäin vaarallista, sä tulee Fire Punch. Minä... sinä et. Sä suostut just nyt murskattavaksi, nimittäin. Nyt lähtee nimittäin Zigzagooni lentää. Minä mukiloin tämän housun mussuttajan Marko ja sinä lähet lasku tulee perässä hautajaisarkkuun. Maksat sitten Claw hautajaisarkun nimittäin. Joo, toi sinut Zigzagooni hylkäs sinut. Mä murskasin sen Marko niin kuin sä suostut. Sanoit, että en suostu murskautumaan. Too bad, murskaudut jo. Saadaan salimerkki. Tosin me menettiin nyt kaksi Pokemoni, Pottunen ja Haunpert. Ja se oli muuten nainen. Me saadaan Sparkki. Hyviä TM:iä nyt tällä hetkellä tulossa Strucklepakkia. Ketkä osais Sparkin? Tosi hyvä, jos sen osais mahdollisimman moni, koska mä haluaisin opettaa ton yskun, koska se on 65 baseballia sähköä. Meidän juuri menehtynyt Pottunenä osaisi sen, mutta... Ja myöskin tämä Yamirotti, joten... Jos Pottunen olisi selvinnyt, me oltais voitu opettaa se Veteranssipäin. Perkule soikoon. No, ei voi mitään. Se oli tämän päivän suuri murhe. Menetettiin kaksi tiimiläistä. Tää episodi on tässä. Tästä sarjasta nyt tulee sitten virallinen juoksu. Että tää ei nyt enää mene sille, että taas kuukauden päästä pelataan tätä taas. Tästä tuli nyt virallinen Let's Play. Taas niin kun se pääsi listoille, että se nyt se on in.
me haastetaan sut kuule Scarlet seuraavassa episodissa, jossa me lähdetään sitten tonne aavikolle kattelemaan pokemoneja. Siellä saa siis napata niin monta poksua kuin halus. Mutta jos tapat sen, niin sulla ei ole oikeutta siihen. Paitsi sen seuraavaan kehitysvaiheeseen, jos et ole sitäkään tappanut vielä. Mut joo, tämä episodi on tässä. Hautajaiset järjestetään. Surupuku käydään nyt vaihtamassa tuolla yläkerrassa päälle. Muistakaa tykätä, jos tykkäsitte. Tilatkaa meikäläisen kanava, jos ette ole vielä sitä tehneet ja koet, että Pokemon Markat ja Smash on kiinnostavia sarjoja, tykkäsitte katsella niitä, niin peukuttakaa ehdottomasti. Ottakaa, mitä peukuttakaa, tilatkaa. Joo, mä oon väsynyt, mun pitää mennä nukkumaan. Sori. Me näemme ensi kerralla, lähdetään aavikolle haastamaan meidän rivaali Scarletti. Kenties saada uusia boksuja. Itse asiassa mä taidan jättää sen boksun pyydystämisen vasta seuraavaan jaksoon, koska mä haluan sieltä sit suoraan tähän tiimiin maksaa 12 karkkia uudelle tiimiläiselle, joka tulee sitten tähän joukkueeseen. Mut Johannes Rior on nyt yksinäinen susi, hänellä ei ole oikeutta mihinkään. Elikkä Hannes Rior jää nyt yksinäiseksi sudeksi, sori Hannes. Niin me nähdään ensi kerralla. Aavikolle matka siis käy hiekkaa silmissä ja itketään taas lisää kuolemia, mä en tiedä. Tässä pelissä tulee kuolema ihan sairaasti porukkaa, teidän täytyy sitten tottua tähän. Mutta joka tapauksessa, kiitos katsomisesta, me näemme ensi kerralla seuraavan jakson merkeissä ja seuraavamme muidenkin videoiden merkeissä, se on morjens! Mun täytyy soittaa hautaustoimistolle, mä en oo vielä ehtinyt katsoa sitä täältä kaupungista. Paljonkohan se maksaa? No, hänellä väliä, Chloehan sen maksaa. Sehän tappoi meidän boksuut. Ja toiseksi, mä en maksa sun tsiktsakuun murskaantuneen housun musuttajan hautajaisia. Sä saat hoitaa senkin ihan itte. Mä olen köyhä Pokemon pelaaja. Mä menen tänne puskan piiloon, sä et saa mua ikinä kiinni. Nyh! Kukaan ei löydä minua, tämä on maailman paras piilo. Tänä mennään koskaan!